No niin, nyt mulla on täällä bussia purettu aika lailla, niin kuin kuvasta näkyy, niin kaikki osat on täällä pitkin pihaa. Ja nyt mä oon ottanut kaiken pois täältä bussin sisältä sen takia, että nyt toi akkupaketti on edelleen vähän ongelma, että mihin mä sen laitan. Silleen, että se ei veisi korkeutta tuosta sängyn alta niin paljon. Ja nyt kun mä purin tämän lattian pois, niin täältähän paljastuu oikein tällainen salakuljettajan unelma. Scanoffisen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikelle muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Se lattiakorkeus on niinku tässä näin. Ja sen alla on sitten vielä eka tällainen 10 sentin korotus. Ja sitten sen alla on vielä toinen reilu 10 senttiä täällä. Eli tässä on niinku 25 senttiä parhaimmillaan tyhjää tilaa. No tämä ensimmäinen puolikas tässä, niin sehän on käytetty jotakuinkin hyödyksi noilla säilytyslokeroilla, mihin pääsee sitten käsiksi täältä kynnyksen alla olevasta luukusta. Mutta toi toinen puoli, niin se on ihan käyttämätön siellä. Siinä on tuolla peltilevy, mä äsken sen irrotin ja sen alla on sitten tyhjää tilaa. Ei siellä vie mitään akkuja. Akut on sitten vasta tämän pellin alapuolella tuolla auton ulkopuolella. Mutta nyt sitten toi akkupaketti, niin mä ajattelisin laittaa tuollaiseen vaaka-asentoon, niin kuin se nyt tuossa näkyy sen takia, että nyt kun mä lisään niitä akkuja, jos mä lisään tänne pari moduulia, niin sitten mä saan sitä vaan jatkettua niin kuin vaakasuunnassa, että se korkeus ei muutu. Ja nyt kun mä laitan sen ihan tänne reunaan, missä on niin kuin tää vasemmanpuoleisen takaoven kolonen, niin sinne se menee aika hyvin. Tuossa on tuollaiset kiinnikkeet, siihen tulee ne kuormansidontalenkit, kiitos, etumainen ja takimainen. Ja sitten noiden väliin mahtuu nyt sitten just tää Segway, vaikka siinä on se 5 kilowattituntiakin akkua, niin tuohon mä sen meinaan laittaa ihan tänne seinään kiinni ja silloin se vie mahdollisimman vähän tehokasta lattiapintaa ja sitten mä saan myös sen sängyn 10 senttiä alemmas, niin siellä on sitten mukavampi istuskella siinä sängyn päällä, kun pystyy selkäsuorana istumaan. Aikamoiset rakennelmat on kyllä siis täällä lattian alla. Tää on siis tällaista, tää on vähän niin kuin polystyreeniä, ihan styroksia siis käytännössä, jonka päällä on sitten se lattiavaneri. Ja lattiavanerikin on aika erikoisen, siinä on aikamoisia kaikenlaisia kaiverruksia ja jyrsintöjä ja sitten täällä takana on vielä tällainen kennolevy, joka sitten on se viimeinen pehmike ennen peltiä. Ja se oli liimattu aika tiukasti tuollaisella liimanauhalla. Et ei se siellä oikeastaan millään varsinaisesti muuten kiinni ollut, että se oli noilla sivumuovien alla ja sitten kynnysmuovin alla sekä tuon toisen kynnysmuovin alla. Et ne kun irrotteli siitä, niin sittenhän se lähtikin ihan suht helposti irti. Mutta aika paljon sinne jää silti nyt tyhjää tilaa, että vähän kyllä mietityttää, että mitä sinne voisi laittaa. Niin nyt mä oon tähän piirtänyt tämän aukon koon tähän pohjavaneriin. Tässä on nyt suunnilleen tohon asti, se olisi niin kuin nyt se 3 kilowattinen, mutta mä nyt ajattelin saada saman tien tonne ihan loppuun asti sen, että se on sitten valmiina sitä 5 kilowattista varten. Katsotaan nyt miten tää tästä lähtee. Tässä ei ole kyllä paljon tätä vaneria. Tällainen ihan 6 milliä sitten on tätä kennolevyä. Paitsi sitten täällä on kyllä paksu vaneri, että se on jyrsitty niin kuin pääosin pois se vaneri, jos se ei ole sitten liimattu. Tuli nyt mieleen vaan, että tuo kennolevy on hyvä eristekin itse asiassa.
nyt laittaa näitä villoja tänne samalla lattiaan, niin sit mun ei enää tarvii irrottaa tuota pohjalevyä ollenkaan. On kyllä hankala tää kulkee, mutta varsinkin ne vanha mies ja isot jalat, niin ne oikein mahtuu. Niin, salakuljetuslokerot on nyt täytetty villalla, Evona villalla, niin sitten vähän lämmittää ainakin, jos ei muuta. Ja tuolla on sitten se potero sille akulle. Ja nämä on sitten nämä varastolokerot. Sitten ei muuta kuin pannaan toi vaneri takaisin paikalle. Se onkin varmaan hauska homma, koska se ei ole ihan helposti mennyt sinne. No niin, nyt ollaan täällä Hyllyt pakuun. Hyllytpakuun.fi, sillä nimellä ollaan esillä. Yrityksen virallinen nimi on Suomen Pakuhylly Oy, mutta Joo. hyllytpakuun.fi on se, millä meidät tunnetaan. Joo. Ja nyt me ollaan jo vähän soviteltu tonne liukutasoa ja sehän kyllä sopii just niin kuin mä olin ajatellutkin, että voisi olla vielä vähän pidempi, mutta sitten taas toisaalta mulla on tuolla toi akkupaketti tuolla vasemmassa reunassa, niin jos siihen tulee niitä lisämoduuleja, niin sit se ei voi olla yhtään pidempi. Nyt mä mietin, että mä voisin sellaisella vaneritasolla vielä, vaneri voisi jatkuu vähän pidemmälle tonne. Ja sitten saa vielä käytettyä pikkusen pidemmälle hyväksi piiloon jäävää osuutta. Mutta tää on kyllä tosi jämäkän tuntunen tää. Paljon tää kestää painoa nyt toi? Tässä liukutasomallissa on 140 kiloa kantavuutta, että kyllä mä uskon, että siinä retkeilytarvikkeet varmaan, ihan hyvin pysyvät siinä. Että tämähän on niinku ammattikäyttöön tarkoitettu, mutta tässä on nyt vähän se ongelma, kun tämä vaneri on aika ohutta, niin tässä ei voi vetää mitään lattian läpi pultteja, koska sitten se on siellä lakussa varmaan, jos sinne alkaisi porailemaan. Joo, näinhän se on, että sähköpakettiautoissa pohjan läpi meneminen on ehdottomasti kielletty ja nyt kun sähköpakutkin alkaa yleistymään, niin se vähän muuttaa näitä perinteisiä kalusteiden kiinnitysmahdollisuuksia. Ja siinä mielessä ollaan ihan mielenkiintoisen asian äärellä, että en nyt heti muista, että ollaanko liukutasoa aikaisemmin suunniteltu edes sähköpakettiautoon, niin tässä pääsee niin heti pohtimaan sen, että millä tavalla se on mahdollista kiinnittää. Joo, ja nyt suunniteltiin, että tällaisilla ruuveilla laitettaisiin ne sitten kiinni, tällaiset lyhyet ja paksut, että se ottaa sitten vanerista kiinni. Ja täällä pantaisiin sitten tästä etureunasta 2 ja sitten noista 3 muusta tai 2 muusta poikkipianasta sitten 4, niin kyllä siinä sitten aika hyvin on sitä pitopintaa. Ja sitten tietysti tulisi mieleen, että sitten pitäisi tehdä joku lattarauta, joka menisi vähän niin kuin tuonne seinille, niin saisi sen sitä kautta. Joo, tässä näyttää olevan aika paksu tää pohjavaneri. Se näyttää, mutta se ei ole oikeasti. Okay. Se on vaan, tuossa reunassa on tuollainen paksumpi, mutta siellä on 6 milliä tuolla keskemmällä ja sitten siellä on sellainen kennolevy alla. Okei, eli siinä on 6 milliä vaneria. Joo. No joo, kyllä se varmaan on just näin niin kuin sanoit, että tässä tapauksessa kun
ei haluta enää valmiista autosta lähteä lattiavaneria irrottamaan, niin laitetaan koriruuveilla ja sinne vaan vahva liima väliin. Silloin me saadaan se riittävän kantavaksi sun tarpeeseen. Ja silloin selvitään niin kuin kuitenkin helpolla ja yksinkertaisella kiinnityksellä ja ei tarvitse lähteä purkamaan lattiavaneria pois. Joo, se on varmaan ihan hyvä suunnitelma. Ja mä ajattelin tähän jonkun vanerin laittaa päälle, missä on ihan pienet reunat, niin siihen saa sitten laitettua tavaraa. Onko sulla muita neuvoja vielä tai vinkkejä? No en mä tiedä. Tämähän näyttää, kyllä sen huomaa heti, että tän on pätevä kaveri rakentanut, että mikä mä oon tässä enää neuvoja antamaan. No, mutta te olette kumminkin ammattimiehiä tässä hommassa, niin se on vähän eri vielä. Teillä on kaikenlaisia hyllyjä täällä näkyy olevan. Joo, pitää paikkansa, että pakettiauton hyllyt on se, niin kuin, se juttu, mitä me tehdään ja ei me oikeastaan paljon muuta tehdäkään. Että toimitetaan kalusteita eri alan yrityksille, jotka käyttää pakettiautoa työssään ja siinä mielessä äärimmäisen mukavaa ja kiitollista hommaa, kun pystytään olemaan avuksi eri alojen yrityksille. Se vaan tuppaa olemaan niin, että kun sähkömies tai putkimies saa työkalut järjestykseen, niin sen jälkeen se työ on sujuvaa ja mukavaa kun ei tarvitse penkoa tavaratilasta kalusteita. Joo. Nyt on yksi ihan mielenkiintoinen kokemus taustalla. Me oltiin Finmetco-messuilla Jämsässä torstai, perjantai ja lauantai. Tuossa koneella on niin sanotusti tilauskirjat on aika pullollaan, että tänään päästään toimittamaan kalusteita. Ja taas oli mielenkiintoinen esimerkki siitä, että kun ollaan niin kuin livenä siellä, missä meidän kohderyhmää on paikalla, niin mukavasti on kysyntää kyllä meidän tuotteille. Joo. Ja se on tämmöisenä aikana on kyllä, jos kauppa käy, niin sit täytyy olla kiitollinen siitä tilanteesta. Niin teillä on tää teidän esittelyautokin on sähköauto. Joo, pitää paikkansa. Tämä on Fiat E-Scudo sähköpakettiauto, joka on ollut meillä ajossa. Kyllä se on yli vuoden ollut. Olisiko se joku 1,5 vuotta. Ja meidän käytössä, kun ajellaan pääasiassa lyhyttä matkaa, niin toimii kyllä hyvin. Ja välillä, jos tarvii käydä vähän pidemmällä reissulla, niin ajaa kyllä asiansa niissäkin hommissa, kun vaan malttaa pitää semmosia luovia taukoja latausasemilla. No sä kävit varmaan siellä Jämsässä tällä, niin minkälaiset tauot piti olla? No Jämsään meni kyllä ihan niin kuin ilman taukoja. Joo. Että on vähän poikkeavat tarpeet näistä meidän perinteisistä pääkaupunkiseudun varusteluista, että tämä auto, nämä kalusteet, mitkä tässä autossa on, niin tämä on aika tyypillinen sähkömiehen tai putkimiehen varustelu. Joo. Koneurakoitsijoilla lähes miten poikkeuksetta on. Tästä? Se aukeaa näin. Ihan voimalla. Joo, siinä on kaasujousi. Joo. Kaasujousikuormitus ja sitten laitetaan nyrkkipultilla. Joo, koneurakoitsijoilla on polttoainetankki aina väliseinää vasten. Joo. Ja se tarkoittaa sitä, että siinä kalustelussa pitää ottaa se huomioon, että kalusteet voidaan laittaa tänne sivuseinille, niin kuin takaosalle ja sitten ei oikeastaan voi juuri olla niin kuin tuonne eteenpäin aukeavia vetolaatikoita, vaan kalusteisiin pitäisi päästä käsiksi hyvin tästä takaovelta. Joo. Ja se tuli kanssa vastaan, että tosi monella Metko-kohderyhmän yrityksellä on käytössään pickupit. Ja se on kyllä semmoinen, mihin me tullaan panostaa seuraavilla messuilla, että hankitaan jostakin pickuppi esittelyautoksi sinne. Mutta retkeilyautoihin ei ole vissiin vielä pahemmin näitä teidän tuotteita käytetty. No kyllä niitä retkeilyautoihinkin satunnaisesti on käytetty, mutta ei missään tapauksessa ei ole ollut meille semmoinen kohderyhmä, johon oltaisiin lähdetty kovin paljon panostamaan, mutta nyt esimerkiksi tuo liukutaso, sehän on ihan mainio lisävaruste, kun rakennat itsellesi retkipakua, niin näitä saa kyllä hyödyntää myös retkeilyautoihin. Joo. Nettikaupassahan valikoimassa on panostettu siihen, että ne on näitä kalustekokonaisuuksia, mutta mikään ei estä sitä, että voidaan retkeilyautoissa käyttää jotain niin kuin yksittäisiä vetolaatikkomoduuleja, et ei välttämättä retkeilyautossa ole se juttu, että laitetaan niin kuin koko seinän kokoisia kalusteita, vaan sieltä voidaan sitten ehkä osia hyödyntää sieltä täältä. Sinne sängyn alle, jos nostaa sänkyä vähän ylemmäs. No esimerkiksi. Että tämä vetolaatikostomoduuli on 48 senttiä korkea. Meillä löytyy näitä moduuleja myös 38 senttiä korkeana ja 27 senttiä korkeana. Okei.
Joo, se 27 olisi niinku tuohon mulle just sopiva. Joo. No mut hei, mä lähden asentelemaan liukutasoa sitten paikalle. Joo, menestystä auton rakentamiseen edelleenkin, että sulla on hieno projekti työn alla. No niin, nyt mä oon täällä maalannut näitä, tai no ei maalaamisesta voi puhua, kun on vahattu nämä sängyn osat. Kauhean purkaminen taas. Tällaisella Osmo Color puuvahalla sitten vedin. Mattalumi on tää väri. Tällä nyt sitten on vetänyt nämä kaikki vaneriosat. Taas vielä tonne autoonkin, siellä on jo noin seinät kiinni. Ton näköiset niistä sitten tulee, kun ne on valkoiset. Tää on vähän niin kuin mattapintaiseksi, se varmaan kyllä kerää sitten likaa aika paljon, et en tiedä olisiko ollut pitänyt ottaa kiiltävä kuitenkin. Siellä ne nyt on taas noin osat ja nyt sitten tohon laitetaan toi liukutaso. Liukutaso on täällä. Nyt tässä liukutasossahan ei ole varsinaisesti sitä tasoa, niin nyt mä sitten tosta vanerin palasta teen siihen sitten sen taso ja siihen sitten jotain kiinnityslenkkejä, niin sitten mä saan niitä tavaroita tähän vedettyä mustekalalla kiinni. Nyt pitäisi vähän pyöristää noita nurkkia ja jyrsiä nämä reunat pyöreäksi vielä ja sitten päästään kasaamaan. Joo, tää tulee tänne tällaisilla lyhyillä, mutta paksuilla ruuveilla kiinni lattiaan. Se on nyt 8. En oikein tiedä miten tänne sais nää ruuvit, kun sehän jää aina tonne alle. Ehkä se nyt tämä reissun pysyy siinä 8. Noin, kyllä se on hyvä. Tosi hyvä. Nyt ei muuta kuin jotain lenkkejä vielä. Mulla on kyllä oikein hyviä sellaisia kiinnityslenkkejä siihen, mutta katsotaan mitä keksitään. Tommoset systeemit mä nyt sit siihen rakentelin, millä mä nyt sain väliaikaisesti noi kuminauhat tossa pysymään, mutta toi ei nyt ollut ihan hyvä. Kyllä tässä joku sellainen laatikkotyyppinen ratkaisu olisi parempi, että sais vaan pudotettua noi kamat, koska näin nyt oikein meinaa pysyä nipussa tässä, niin semmonen laatikko olisi kyllä parempi. Mutta kun mä haluaisin, että tää olisi myös helposti purettavissa pois, jos jotain isompaa tavaraa kuljettaa, niin siinä laatikossa pitäisi olla sellaiset irtoseinät, että ne saisi helposti pois. Mutta täytyy sanoa, että mulla on nyt ollut muutaman kuukauden toi liukualusta tossa ja on ollut kyllä tosi hyvä. Se tulee käytettyä nyt sit toi sängyn alunen niin kuin paljon tehokkaammin. Eihän tonne muuten saisi mitään tavaraa. Tai sit siellä pitäisi aina kontata, jos sitä hakisi. Niin nyt sen saa käytettyä ihan maksimaalisesti. Tää on todella hyvä tää lukitus. Kulkee kevyesti. Se voisi olla vielä vähän pidempi toi mun vaneri. Vähän ylikin ton alusta. Niin se tulisi vielä tarkemmin käytettyä toi alusta. Sängyn alusta hyödyksi. Mut tosi hyvä. Et kiitos vaan hyllytpakuun.fi tästä alustasta. Tää oli kaupallinen yhteistyö heidän kanssa. Ja jos tarvitte vastaavia vehkeitä teidän työautoihin tai retkeilymatkailuautoihin, niin käykää ihmeessä katsoa millaisia komponentteja sieltä löytyy, koska pienellä mielikuvituksella niin ne osat taipuu vaikka mihin. Tää oli tällainen video tällä kertaa. Käydä kommentoimassa ja tykkäämässä. Jos et ole vielä tilannut kanavaa, niin käypäs tilaamassa ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Pöi pöi!